Hyvää alkavaa viikkoa kaikille katsojille ja tervetuloa jälleen kerran kanavalleni seuraamaan Dead Spacein läpipelua. Tänään siis vuorossa toinen chapteri, eli siis Medical Deck. Sairastuvalle siirrytään tästä nytten eteenpäin. Ja mihin me siis jäätiin tässä, että tässä selvitin juuri inventoritilanteen, eli siellä on pelkkiä ammuksia vaan alhaalla, ei mitään sen ihmeellisempää. Nopeana kertauksena, eli mitä edellisessä jaksossa. Mitä edellisessä jaksossa siis tapahtui, niin Isaac kumppaneineen saavuttiin Ishimuralle ja siinähän sitten taisi paska iskeä tuulettimeen ja näin ollen valitettavasti. Sitten tilanne on vähän toisenlainen, eli siis kummatkin Kendra että Hammond ovat nytten eksyneet, koska yksi nekromorf hyökkäsi heidän kimppunsa tuossa sillalla edellisjakson videologin katsottua, niin nytten tarkoitus meillä on löytää tämän aluksen kapteenin, eli Benjamin Matthiasin rigi, eli rigihän siis oli tämä selässä oleva juttu, mikä meillä on tämä kapistus, joka myös Isaacilla on, tämä HP-hommeli, niin se pitää löytää nytten itse tältä kapteenilta, ja näin ollen heti ensimmäisenä saadaan uusi itemi. Eli Kinesis Module. Ja tämähän toimii kanssa hyvin yksinkertaisesti, eli näin pystytään ohjaamaan objekteja ja sitten ampumaan niitä tällä lailla. Tämä on hyvin kätevä. Dead Space 2 ja Dead Space 3, tämän käyttäminen on hyvin taktisempaa. Tarkoitan siis sillä sitä, että sä pystyt ampumaan niitä bladeja, mitä näillä nekromorfilla niitä päin, niin ne lentää oikeesti yli 50 kilometriä tunnissa melkeinpä tuosta päin seinää. Oho! Ja näin ollaan heti meitä tässä ensikättelyssä vähän säikötellään, että mitä täällä oikein tapahtuu. Jaaha, ootas. Niin. Näin se toimii. Mitäs tässä sitten? Scan rig to unlock workstation, joo. Mutta tuossa aloittelin kanssa viikonloppuna, niin... Okei. Okay. Lol. Oh shit. Osanottoni. Ahaa, me saa tän kanssa tämä uusi ase. Pulse Rifle. Elikkä, vittu. Vittu kivääriä tästä vähän se niin sanotusti. Tuossa. Ja sen siis pystyy laittamaan weapon wheeliin, mut mä en sitä nyt raskin laittamaan. Pitsen itsellisen tuonne safe slottiin sitten. Tai inventoriin tuonne kauppaan. Mutta vielä piti ihan kysyä kaikilta teiltä, mitä teille itsellenne kuuluu. Miten on viikko lähtenyt käyntiin ja miten meni myöskin tuo viikonloppu. Itsellä oli tosi mukavaa tehdä Dead Space lauantaina ykkösjaksoa tuonne YouTube-kanavalle. Ja olen kyllä tyytyväinen, että sen sain hyvinkin luotua. Ja hyviä on niin kuin katsojakin ollut, niin mielelläni tykkään tehdä tätä samaan malliin. Mutta nyt rupeaa näyttämään aika ahdistavalta tämä paikka, että keskitytään nyt tähän vaikka vähän aikaa. Joo. Ruumiita säkissä. Tämähän kertoo oikein lupaavaa. Hammond. Isaac, have you heard from Daniels? We were attacked. She ran the other way. No, nothing. Medical's a slaughterhouse. They barricaded access to the morgue. The morgue? Yeah. But the barricade was put together in a hurry. A hydrazine tank might blow it open. Just need a detonator, like maybe a shock pad. Nicole could be through there if... Isaac. The one who attacked us.
I swear to God it was Chen. But I saw him die. If they barricaded the morgue, maybe it was to keep something in. Nyt me ei pysty Rickiä lähteä hakemaan, koska tuonne ruumishuoneelle meno on blokattu, kuten näette, tässä on älyttömän hienosti rakennettu fortress. Tuonne ei ole meillä pääsyä. Nyt vähän niinku vähän aikaa, niin meidän pitää sitten tehdä pommi. Sinne sitten on meilläkin lupaa päästä. Noin, katsotaan tämä nopeasti, mitä täältä löytyy, mutta hyi helvetti, täällä on oikeasti tätä ruumiita. Jesus. Level 2 security clearance required. Tiedetään. Toki opittiin tuossa juuri äskettäin. Käydään nopeasti tekemään kaupassa parit hommat ja... Eli mitäs me halutaan tehdä? Eli tämä move to storage, pulse rifle sinne ja sitten nuo voidaan myydä. Nice. Ja sitten ammuksia meillä löytyykin ja... Power nodeja meillä on 2 kappaletta. Medpackia minä en osta, minä en niitä tarvitse. Niin, mennään ihan ensimmäisenä. Imaging Diagnostics Wing. Joo. CC Imaging Diagnostics Lab. Tossa on mun mood. Kun mulla oli nyt tässä 7 päivää töitä putkeen, niin tää 7. päivän mood oli tommonen. Mä vaan niin mielellään olisin halunnut lopettaa päivän ilmeellä oikeesti päätä seinään ja... Jälki on sen mukaista, että kuule, tosta ei nousta enää ylös. Okei, tää näyttää ihan erilaista paikalta, elikäs tuonne ei päästä, tuolla ei edes ole. Sähköä. Find a hydrazine tank. Joo. Mhm. Moi! Joo. Ootas, kokeillaan tätä kinesistä, että miten se toimii. Elikkä mä pystyn ottaa bladein. Näin. Ja joo, se toimii. Hyvä. Tuonne ylös pitää siis päästä. Käyn katsoa tämän paikan ensimmäisenä. Ouch. Joo. Nyt kun ollaan benchissä, niin päivitellään vähän nopeasti tässä osia. Eli pulse rifle mä en nyt edes koske. Pääprioriteetti on tämä plasma cutter ja itse puku. Ja nyt mennään sitten seuraavana itse plasma tähän kutteriin ja tuoda vähän kapasiteettia itse lippaaseen. Nyt meillä on 11 projectiles ja sitten lippaassamme. Joka on hyvä juttu se. Noin. Oho. Tuo laitetaan tässä noin. Sitten... Ei muuta kuin ylös. Väin. Aa, sellainen. Joo.
Hyi helvetti. Nyt sen tietää sen, että mitä tota, niin pidemmälle tässä pelissä pääsee, niin sen enemmän näitä rupee nekromorfejakin tulemaan. Se on ihan sanomattakin selvä, joten uhka on koko ajan lähellä. No. Pidetkin sellaista metelin, odotinkin, että joku sieltä on tulossa. Jesus Christ, että se lentää oikeesti seinää. Joo. Kyllä tää tästä kinesiksestä, että on, tästä on muuten hyötyä. Ihan niinku joka lähtöä. Oho, senä lensi. Katsotaan, onko sulla mitään. Ei. Yes, tuonne päin, joo. Katsotaan, eli observation rule. Mitäs täällä on? Hui saatana! Nyt! Perkele! Hitto, että tuli säikähdettyä. Thanks devs. Kiitti devit. Kyllä kato tämmönen veteraani Dead Space-pelaajakin kuule oikeesti säikähtää ihan tällaisille uusille kokemuksille, että tota... Ei tää ihan oo sama peli, mitä Pleikkari 3:lla oli, että... Et olen kyllä tyytyväinen, että saatat tämmösen hyppipelät pitkästä aikaa. The Zero G Therapy. Näin. Nyt on kyllä se niin ahdistavan näköinen pimeys täällä ja usvaa joka paikassa, niin kohta tapahtuu varmaan jotain ikävää. No niin. Siis nyt ollaan siis tyhjössä, eli vakuumissa, eli siis kun ollaan avaruudessa, niin täällähän ei ole ilmaa ja happea pitkäksi aikaa, mutta kun katsoo tätä atmosfeeriä, niin herran jumala, tää on oikeesti hieno. Ja H7 planeettamme näyttää todella upealta. Noin, stompataan pikkasen ja tosta äkkiä tuota niin semikonduktoria löytyy ja että siis kyllä aluskin sä näytät upealta. Näin. Mistä mä tykkään tämän kanssa tosi paljon tässä on tämä niinku sydämen pumppaus ääni. Kun sydän tykittää tuollaista kovaa vauhtia, niin se antaa ihan hyvin oman intensiteetin tällekin tuota niin pelimekaniikalle. Ja nyt ollaan Zero G:ssä. Eli tämmöisessä nolla gravitissa ja... Nää nyt tän leijutaan ilmassa. Dead Space 1:ssä, eli alkuperäisessä pelissä, niin sehän se oli, se pelimekaniikka oli semmonen, että... Et se oli sellainen, että tota... Isaacilla ei ollut tämmöstä leijumishommaa tuossa puvussa, vaan sun piti niin kuin hypätä esimerkiksi tästä tuota niin vaikkapa tuonne seinälle. Ja tällä Isaacilla oli vähän niinku semmoset magneettikengät, eli se pystyy juoksemaan seiniä pitkin. Niin mun mielestä se mekaniikka ei oikein ollut ihan niinku mieluisa. Ainakaan omaan tota kokemukseen nähden en tykännyt siitä, mutta tämä on minun mielestä paljon parempi pelata tällä lailla. Ja en usko, että täällä mitään inventoria ole, tai mitään kamaa siis. Mutta pystytäänkö me sitten liikkumaan Zero Gravitissä näinkin vielä pitkälle? Emme, joo. Jees. Tuosta noin. Mä muuten huomasin kanssa, että tämä tota niin, tossa kun perjantaina aloitin tämän pelaamisen, niin tässähän oli siis toi grafiikkabugi, eli siis Day One patchissa ilmeni siis bugi, että toi tekstuurit olivat pienen huonommassa kunnossa, kuten se Isaacin puvustakin kyllä näki, mutta nytten grafiikat ja itse tuota niin tekstuurit näyttää paljon paremmalta, joten hyvää työtä kyllä on ollut ihan patchienkin kanssa, että tuota ei ollut laiskoja. Hydrogen canister, tässähän se on. Still holding this position. What's happening there? Did you find Nicole? No sign of her yet, but I found some hydrazine that should work on the barricade. I just need to find a shock pad. Okay, work fast, Isaac. Joo. Ei muuta kuin sitten eteenpäin, takaisin tämän kaltaisessa pelissä.
Eli nämä valkopukuiset ihmiset ovat siis lääkäreitä ja Nicole, eli Isaacin naisystävän, on siis kanssa lääkäri. Ja toivottavasti emme löydä häntä tällaisessa kunnossa. Eli se on aika ikävää. Miten se olikaan se tasiksen käyttö? Ei. Se oli kolmio. Näin se oli. Mein läpiin. No niin, ja täällä on tilaa. Täällä on paljon tilaa. Tietää sitä, että täällä kohta rupetaan tappelemaan. Kun juurikin näin. Karanteenissa on pitkästä aikaa. Katsotaan, mitä tää toimii. Tulehan sieltä. Onko vielä muita? Onko muita? Onhan siellä. Joo, tää kinesis on kyllä oikeesti tosi hyödyllinen näitä vastaan. Tykkään. Esimerkiksi Dead Space 2 on huomannut todella paljon semmosia niinku speedruneja, missä niinku ei ole käytetty asetta ollenkaan, jolloin on käytetty pelkästään tuota kinesistä, että ollaan päästy noista täpäristä tilanteista. Se vaatii, tuo kinesiksen käyttö vaatii tosi paljon taitoa tässä pelissä. Voin sen jo sanoa suoraan. Joo, karanteeni on vielä voimassa, mä tiedän, että täällä alakerrassa vielä löytyy muutama nekro. Joo. Kuten näette. Missä se yksi on? Tuolla. Vihdoinkin kompattia tähän. Näin, tähän siitä. Quarantine lifted. Huh, hyvä. Uhka pois, ei muuten kuin jatketaan vähän luuttaamista täällä, mitä me saatetaan löytää. Dr. Kine. Tietty henkilö. Hyvinkin tuttu kaveri. Surgical log. Dr. Charles Mercer. Copy to my secure terminal. I convinced Jurgens to show me the video feed from the colony. It's remarkable. Finally see what I've sought all my life. The miners, this transformation, they defy death itself. Kine is erring on the side of caution. His faith has been shaken by these necromorphs, as he calls them. How strange, when my own faith has been so richly rewarded. With or without Kine, I must study one of these creatures, or the next best thing. Brennan's patient, for example. Nicole Brennan. Charles Mercer. Kuulostaa kyllä sellaiselta kaverilta, että aika sekopää. Katsotaas tää Kainin toimisto. Okei. Precisely that. God's work. How can you say that? These deaths at the colony. The paranoia, the hallucinations. You wanted a scientific analysis? Cause and effect? Well, it all began after they raised the marker. What are you so worried about? The marker is divine. We know this.
Scientology, for humanity. Of course our faith is being tested. Everything is about to change. That's what worries me. And recording. Seal entry. Joo, tuossa oli siis keskustelua tohtori Kainin ja itse aluksen kapteenin kanssa. Nopeasti kerron tässä, eli en halua ruveta saarnaamaan kaikenlaista, mutta Join Us in Paradise, eli tämä, mistä nämä puhuivat, niin oli unitologia. Eli unitologia on siis yksi uusi uskonto, ja unitologian merkityksellä ja sillä viestillä siis tarkoitetaan sitä, että nämä nekromorfit ovat siis ihmisen evoluution seuraava askel kuoleman jälkeen. Niin aika sairasta touhua, sanon minä. Ja unitologia tässä Loren perusteella, mitä on lukenut, niin on ohittanut jopa kristinuskon kannattavuuden maailmassa. Ja kun kristinuskohan oli siis oikeasti, sehän on suurin uskonto maailmassa, niin nyt kun unitologia on sen edellä, niin sehän tietää vain huonoa asiaa. Enemmän sekopäitä. Katsotaas. Personal log. Dr. Terence Kine. Observations of the marker. The vidlocks from the colony are poor quality, but I've seen enough to confirm the discovery to Ben. Ben? The artifact appears to be a genuine marker, the first to be found since Unitology's founding. We must get it on board at the first opportunity so I can begin a proper study. I can't even imagine the potential of such a find. The black marker offered revelations beyond our wildest dreams, and that was without the benefits of current analytical technology. This new marker, what secrets could it have? What wonders could it offer to humanity, to the Church of Unitology? Without EarthGov, here to seize them first. This marker could herald the dawn of a new age, and I will do my part to see that age come to pass. Maybe this is fate. In the darkest time of my life, the Church and its teachings comforted me, saved me. And now I'm here, in the right place, at the right time, to be of service to all humanity, to repay those blessings. Amelia, if only you could be here now. Joo. Ja tästä markerista kerron sitten vähän lisää myöhemmin. Kokeillaan tätä. Vain tietäjät tietää! Eli tässä on nyt sitä unitologian käsialaa. Don't believe the lies. Read what they really say. Niin, vaan niin kuin omia aakkosia, kuten tässä nyt huomaatte. Jos itsekin jaksasin ja näkisin vaivaa tähän Loreen, niin varmasti lukisin tuota. Sitten on vähän kirjoja. Markersymboleita. Joo. No. Oho, mitä mä opin se sit tuon? Käydään vielä täällä. Nicole? It's me. Oota, oliko tää Nicolein toimisto? Oli! Joo. Ei näy Nicolea. Audiologi. Personal log, Dr. Nicole Brennan. With medication and zero-G therapy, patient Harris is showing improvement. If this continues, there might be hope for the others on Aegis 7. However, Dr. Mercer continues to interfere. He claims Harris's delusions are religiously significant. If I have to make a complaint, I will. I'm not losing my patient over unitology bullshit. Not again. Tracking rig signal. Dr. Nicole Brennan. Rig location? Inconclusive. Huh. Manual rig tracking is available. Ahaa, side missioni alkaa nytte. Niin, tässä pelissä on näitäkin. Mutta luotaan tämä ensimmäisenä. Dr. Brennan, okay, dictation on. I'll keep your name out of the transcript. Thanks, it's just so hard to remember that's real. Your church mentor talked to you again. He knows me and my girlfriend want to leave. I can feel it. Our last seminar was all about heretics. How every unitologist who leaves is an enemy of humanity. Unitology is big enough to take care of itself. This is about what's right for you.
Just be careful. The judge pulls out these tricks when you feel threatened. They have neuropsychiatrists too. Even if you get out, till something happened. I had a patient who I tried, and her son tried so hard, but she, I will fight for you with everything I've got, but never underestimate how strong the church pull can be. Fuck. No tehdäänpäs tuota niin toi side missioni vaikka tässä välissä, niin tota, ja lähdetään sitä tekemään. Sitä mä en pysty vielä mennä tekemään, kun pitää tuo barrikaadi vielä hoitaa alta pois. This is back at Mad Addicts. Täällä on vähän vedetty punttia. Hei Make, tutko salille meitsin kanssa? Ja näin sitten vähän tota happea pitäis päivittää, niin se on tässä tiellä nyt. No kai, tässä nyt ruvetaan sitä päivittämään, ei auta muu. Tallennan myöhemmin. Oh fuck. Saatana. Siis vauva nekromorfeja. Lurkkereita. Noin kyllä rasittavia vittupäitä, voin söin oikeesti sanoa. Noitten lonkeroitten kanssa pitää olla kyllä erittäin varovainen. Ui saatana. Poor guy. Täällä on vielä niinku oikeesti eloon jääneitäkin, että onko se jostain näistä altaista päässyt? Noita alkioita vielä. Caswell from Delil. Clerical error. Zoe, specimen 426 is ready for harvest. I was about to notify Alvarez to prep for medical leave, but when I checked the database, her sewing disabled has been moved ahead of her. Is that right? Alvarez has been out of the waiting list for 3 months now. I thought arm transplants took priority over a cornea. Here's your clerical error. One of them bought three CCs stuck at least at the last purchase. One didn't. Guess which one of us suddenly pumped to vital personal. It's not worth the headache to push back on it, trust me. And before you think about filing an ethics complaint, just remember the wise words of Hippocrates. Shit rolls downhill, Zoe. Tämä. Oi! Et vittu hyökkää päälle. Mua vaan... Mä voin pahoin kyllä oikeesti... kahtoo tätä niin... Hyi vittu. Surullista ihan oikeesti. Pieniä vauvoja. Tää detailin antaminen, tää yksityiskohtien antaminen tässä pelissä niinku näille nekromorfeille on paljon surullisempaa katsottavaa. Alkuperäisessä versiossa ne oikeesti nää vauvat, ne ei näyttänyt vauvoilta. Ne ei kontunut tolla samalla lailla, niin... Voi vittu. Tunteelliseksihan tässä kohta kävi. Limb stimulation. Ai jaa.
tässä noudia pikkasen ja... Shockpadi, kiitos. Daniels isn't answering her wriggling. What's your status? I found a shock pad I can use on the barricade. I'm heading back there now. Watch the voltage on that pad. I'm not losing anyone else. No, kyllä minä nyt osaan pommeja käsitellä. Olenhan, en minä mikään terroristi ole, mutta osaan minä nyt pläntää pommin vaikka tuonne B:lle. Elikäs. Yes. No. Vittuun täältä. Nyt ollaan taas täällä ja kohta päästään plänttää pommia. Toivotaan, että mä voitan tän 1v6 klatsin ja kukaan counter-terrorista ei tule tappamaan minun. Niin... Eli käs inventorista. Mä katson nopeasti HP, miltä se näyttää. Okei, se on ihan täynnä, nice. Eli tosta tota, vois myydä ton pois. Vois myydä ton pois. Mä ajattelin, että tämän chapterin lopussa ostan itselle tän uuden asun. Noudia en vielä kyllä lähde ostamaan, että... Minkä meillä oli meidän tuo ammustilanne, se pitää vielä vilkasta. Hyvinhän meillä on. Loistavaa. Tallennetaan tässä välissä, niin päästään ihan juuri plänttää pommia. Eli tuo. I planted the bomb. Terrorist wins. We have run out of body bags. Joo. Käsken katto tota... Äsken katto tota tuhoon määrää ja tuonne, kun, tuolta kun tultiin äsken tänne, niin näkinhän sen kyllä, että siellä oli aika paljon noita ruumispusseja. Hyi saatana, tää suol määrää, niinku... Remember, when you reach the morgue, find Captain Matthias's body. Get his rig codes, and the computer's all ours. Yes. Ei heikko hermoisille kyllä. Mitäs tämä on? Weapon upgrade. Bring upgrade parts to the bench to improve weapons and gear. Nice. Ja lisää bodybaggeja. Ihan helvetisti. It's time. On aika. Ei tämä nyt se varmaan semmonen odotusaula. Security clearance required. No fuck you then. Tää on vähän niinku sama kuin Suomen julkinen terveydenhuolto tällä hetkellä. Päivystyksessä kuollaan ja kukaan ei pääse jonossa liikkeelle, niin on se aika ikävää. No niin, täällähän näyttää ihan hyvältä. Warwick. Patient Harris. Harris is asleep after another dose of sedative. He seems literally unable to sleep without chemical aid. Most people succumb to exhaustion after more than 50 hours of waking, regardless of circumstances, not Harris. His bizarre explanation of the events on the colony points to the same paranoia we've seen elsewhere planetside.
His guilt is not in doubt. Two security officers were present when he took Dr. Cirello hostage and murdered Nurse Evans. And Harris doesn't deny his actions, but he shows no remorse. In fact, he insists there was no crime, specifically that Evans wasn't a nurse when he killed her. This is classic sociopathic behavior, but Harris exhibits no other symptoms. He is affable and friendly, able to empathize and offer original opinions. When questioned about Evans' murder, somewhere he becomes withdrawn and uncommunicative. He claims the explanation is stuck in his mind and that talking about it mixes up his message. He also undergoes intermittent hallucinatory periods, again similar to those experienced by other colonists. During his long waking periods, Harris exhibits writing behavior on any available surface, claiming the dreams need to speak and that he's attempting to make it whole again. What that means, I haven't determined yet. Given the complexity of this case, I plan to reach out of my colleagues for more insight. Harrison oli siis yhdessä Dead Space-sarjakuvassa. Mä oon lukenut se itse, se on englanninkielinen sarjis, niin tota... Siis oli ihan täyssekopää ihan oikeesti, ja se siis niinku toi markerin vaikuttavat sivuvaikutukset aiheuttivat tämän kaiken hänelle. En katso tota vielä. Nicole. Loop and transmit all personnel. This is Senior Medical Officer Nicole Brennan. Medical is overwhelmed. We need help. Look at his wounds. We can't handle so many trauma cases, and the command crew won't tell us what's happening. Susan. Shit. Maybe I have some cage we left. Oh me. Se oli semmonen side missioni. Follow up Nicole's hologram. Niin hologrammia pitää seurata, niin helvetti se edes meni. No, kai se kohta tässä selviää. Mä vähän katson luuttaan tätä paikkaa ja... Joo. Level 2 security clearance required. Security clearance required. Miten pitää katsoa uudelleen vielä, lol. Transmit all personnel. This is Senior Medical Officer Nicole Brennan. Medical is overwhelmed. We need help. Look at his wounds. We can't handle so many trauma cases, and the command crew won't tell us what's happening. Susan. Shit. Maybe I have some PHP left. No niin, sitten se niinku... Se tyssää tuohon. The ring pattern ensure the... No pam, joo. Kompaniassa hiljaisuus! Counseling sessions without unitologists interfering. Now it's the only place I feel safe. I recovered a limb after yesterday's attack. Genetically, it's human tissue with bizarre mutations. But it's just a sample. It's not enough to figure out a cure. I need... Wait, where's that report from engineering? Here. The engineer has pulled something out of machinery. Limbs missing, torso intact. Okay. Time for a real autopsy. Noni. Find autopsy location in engineering. Eli tää on nyt sitä side missioni sitten, joo. Okei, no nyt jatketaan main missionilla.
Niin minne me pitää mennä tuonne? Missä täällä oli se power cell? Oliko se täällä? Ei. Minne hitto se oikein jää? Ei kun, niin se on tuossa, kyllä. Mutta niinku... Eli... To remove the battery, ensure no power is being used on the circuit breaker. Ahaa, niin se tästäkin pitää sitten niinku... Joo. Kyllä. Oi saatana! Käytetään tämmönen, missä te olette, missä olette, missä olette. Sehän jiittas. Eli missä se oli se? Tuossa. Noin. Here hallway A. Damn. Hyi! Siinä ollaan vähän hirttu liikaa selkää. Siis... Hyi saa. Unexpected, vittu tää pitun peli. David, te ootte pitun ihania. Tuonne mä en halu mennä. Mä luulen, että kohta tulee joku vastaan. Kö? Joo. Katsotaas tämä. Security request retrieved. He left me. I woke in the dark with them scratching in the walls. Scratching like rats. And you all locked me in with them. Fuckers. I'll cut them out. I'll cut them out. I'll cut them out. Oh. Tämän kanssa minä pysyn hyvinkin turvassa. Showing symptoms. Depression, hallucinations, more violence. People are dying down there. I know it's linked to the marker somehow, but I just don't have enough data. Mercer, maybe I was wrong. We need answers by any means possible. That patient, Brent Harris, might be our last hope.
Joo, Terence Kine on ihan viisas mies, mutta koetapa ruveta keskustelemaan tollasen tyypin kuin Mercerin kanssa, joka on ihan sekopää, niin tällaisista asioista, jota ei kiinnosta vittuakaan pelastus, vaan toi unitologia ja sitten noi markkerit, niin rupeepa siinä sitten keskustelemaan asioista. Ja se, mitä sitä Harriksistäkin on hyötyä, kun se on täysin seonnut. Niin kuin unitologistit ja ihmiset siellä siirtokunnassa siellä planeetalla, kuten kuulit tuossa, niin 40%. Se on ihan älyttömän iso määrä. Intensive care unit. Hyi saatana! Tulee mieleen Putouksen yksi sketsihahmo. Mä en muista mikä se nimi oli. Se oli Tilulilulii, nyt se on auki ja nyt se on kii. Skalpeli hoitaa ja kaiken. Se oli tuo Jukka Rasilla vielä niin näytteli sitä sketsihahmoa. Mun mielestä Jukka Rasilla on yksi maailman tai Suomen parhaimpia näyttelijöitä. Mutta joo, Skalpelin kanssa ei ole leikkimistä. Pojat ja tytöt ja naiset ja miehet. To morgue. Nyt mennään muuten niinkin hienoa paikkaan, pojat. Tallennetaan se tässä välissä. Ai! Joo. Päästään juurikin selvittämään, onko kapteeni meidän lähettyvillä. Katsotaan nopeasti kartasta. Joo, ollaan aivan juuri siellä. Hyvä. Toivottavasti se rigi on vielä toimintakunnossa. No niin, täällä ollaan. Ja kuten näette, niin meininki täällä on hyvin hiljaista. Ammuksia tuolta. Jännä. Inventori on täynnä. Joo, okei. Okay. Nyt voisi kyllä periaatteessa tuon... Joo. No mä droppaan noi pois. Nyt ainakin toistaiseksi. Siinä se on! Benjamin! Joo, on kyllä niin vainajan näköinen tyyppi, että ihan valkoinen on muutenkin naamalta, niin kuule ei kuule herää tosta enää. Otetaan sitä rikitältä. Hyi saatane, kuultu tommonen lepakkopaska. Helvetti. Mene vittuun sinne. Vittu, se on tullut oikeesti kasvanut.
ette saa tehdä! It's my unfortunate duty to officially pronounce Captain Benjamin Mathias dead. Reports of the exact circumstances surrounding his death are conflicted and will be left for investigators to determine once we return to port. I will constrain my comments to the condition of the body. Subject was in generally good health for his age, though a cursory blood test indicates his leukocyte count was very low, with eosinophils with particulate almost non-existent. His pre-flight physical exam showed no such problems indicating rapid consent, but it does not appear to have had any effect on his death. Multiple contusions on the arms and hands indicate a brief struggle perimortem. Light contusions around the ribcage indicate he was restrained lightly for a brief period. Cause of death was a single prolonged trauma to the ocular body which continued on through the cavity wall and into the frontal lobe, causing rapid neurotrauma, seizure and death. The angle of penetration into the ocular cavity indicates the injury was not self-inflicted. Examination required the removal of the object confirmed cause of death, but it has been preserved for the investigative team to study. I therefore have no alternative to record a preliminary verdict of unnatural death, whether deliberate or accidental is beyond my jurisdiction. Eli tuossa nyt oli tieto siitä, että miten Benjamin kuoli, mutta sen tulette kyllä tekin näkemään tässä ajan myötä. Miten hän delasi, mutta noi lepakot siis on juurikin näitä nekromorfia, jotka luovat näistä kuolleista ruumiista sitten näitä otuksia täällä aluksella. Ja myöskin siellä siirtokunnassa. Niin. Ja. Rigi oli tossa. Isaac, what's your status? Do you have the captain's rig? Fuck me! Ugh. Transmitting codes now. I saw it, Hammond. A flying wind turned the captain's body into another one of those things. The same must have happened to Chen. God. Maybe the command computer has something. Where's Daniels when you need her? Head back to the security checkpoint. It's safer there. At least I can upgrade your clearance. Näin. Joo, kyllä huomaa Isaacin, että nyt rupeaa sekoamaan pikkuhiljaa. Katsotaan Stasis tässä välissä. Security clearance is now level 1. Nice. Clearance confirmed. Niin se tälleen ajaa myötä sitten aina kehittyy. Joo joo. Nice. Häh? Isaac. I'm here. What the hell's happening? The computer says the Ishimura's engines are offline. We're on a decaying orbit toward Aegis 7. Oh god. I have to get to engineering. There's no time. That tram station's offline. Unless... Here. Head back to the flight deck. I'll guide you from there. If this damage report's right, there's a shortcut to engineering. Sitten vähän äkkiä sinne. Nopeasti tehdään pikaiset ostokset. Ja näin päivitetään vähän asua kanssa tässä. Katsotaan miltä tää puvunvaihtoanimaatio toimii. Miltä se näyttää.
No oli se aika nätisti vaihdettu. Sitten ostetaan yksi noudi. Näin. Go to the hangar bay. Joo. Nyt lähdetään engineering deckiin. Missä on kaikki moottorit. Sun muut. Override station lockdown. Nice. Otetaan kyyti. Tuossa. Joo. Current station. Medical. Eikäs. Me ollaan tällä hetkellä medical deckissä ja... Tram control on tuossa, missä siis löytyy kanssa flight deck, niin siirrytään sinne. Flight deck, tram control. Now arriving at flight deck, tram control. Tuonne, täällä oli se bench, jos muistan oikein, vissiinkin. Mennään takas meihin Hangar Baylle ja siinä on meidän alus. Kelli on ihan hyvässä kunnossa. Harmi vaan, ettei päästä kotiin. Damage report says there's a broken cargo lift just beyond the hangar doors. I'll open them now. Entering zero gravity. You'll need your thrusters to reach it, but that lift shaft should take you straight down to engineering. Okei, hyvä tietää. Ja näin, kun ollaan saavuttu takaisin sieltä, mistä kaikki paska alkoi, niin näin ollaan päästy sitten chapterikin lävitse. Ja ollaan siis taaskin painovoimattomassa tilassa. Mutta hei, tähän pisteeseen haluan taaskin kiittää teitä kaikkia, jotka ovat tähänkin asti olleet matkassa mukana täällä USG Ishimuralla. Tämä toinen chapteri oli minun mielestä jo ensimakua sille, että tämä seikkailu tulemaan enemmän karmivampaa ja paljon tullaan nyt kokemaan uusia asioita tässä remakein ohella, joten olen todellakin innossi, että päästään tätä tekemään eteenpäin. Video tulee tässä niin kuin parin päivän sisällä aivan varmasti ja olen tosiaan tyytyväinen myöskin kanssa siitä, että näyttökerrot olivat todella hyvät tuossa ensimmäisessä jaksossa ja kanssa, että tykkäyksiä voisi olla enemmänkin, mutta mistään en tingi näissä videoissa ollenkaan, joten olen siitäkin tosi iloinen. Mutta seuraavan kertaan minun puolestani jättäkää tykkäys, muistakaa kommentoida jos haluatte ja jos olette uusia, haluatte nähdä lisää Dead Spacea, niin ehdottomasti tilatkaa kanava, sillä teitä varten minä olen täällä näitä tekemässä. Mutta seuraavan kertaan se olisi morjens!